tää ongelmia olevan tuossa. Otapa se kamera sitä kuvata vähän. Anna mulle rengas voi palaamaan tuolla päässä. Joo, se on melkein puolen väliin. Ja kamera Se vaaria. Ja sitten meille tulee tänne lisenssikuljettaja. Onko hän Antti Tervonen? Kertoo meidän monitorimme. Helsingistä Suzuki-fani, todella hienon näköinen pyörä tuossa. Alot! Ei se alot jää! Alot! Huonostipa tunnettua. Ja lapsujen livokkaa. Mitä meidän tunne vielä se? Tulossa. No niin, elää. Uusi Esa. Ja näin siinä sitten asetetaan pyörää vielä täysin suoraan rataan nähden. Ja sitten viimeiset taputukset olkapäälle, kaikki kunnossa. Radiovehkeitä nämä fanipaikit työntävät todella miehekkäästi eteenpäin, kun turpo alkaa puhua. Pieni pidon menetys tulee siitä.